Rakastelemisesta on Erich Fromm sanonut, että se on kaikki se, mitä rakastuneet ihmiset tekevät toistensa kanssa. Rakasteleminen on sekä antamista että saamista. Siinä on lähtökohtana halu nauttia toisen ihmisen, se rakkaan ihmisen läheisyydestä. Ja se on tilanne, jossa molemmilla pitäisi olla hyvä olla. Parhaimmillaan se läheisyys on hyvää ja hyvää tekevää, paitsi fyysisesti, myös henkisesti. Kun ajatellaan ihmisen näitä seksuaalisia elimiä, niin yksi tärkeimmistä niistä on suu. Sitä kannattaa kyllä käyttää. Ja sitä suuta pitää käyttää nimenomaan siihen, että puhutaan. Ja kertoo toiselle, minkälaisesta kosketuksesta itse pitää ja mistä taas ei. Koska siinä suhteessa me ihmiset ollaan kauhean erilaisia. Jonkun mielestä kaikista ihaninta on semmoinen ihan tosi kevyt, hellä sively. Ja joku taas toinen kokee, että se on kutittavaa ja haluaa, että hänestä otetaan ihan kunnon otteella kiinni. No näitä asioita ei välttämättä voi tietää, ellei niistä puhu. Tietysti voi myös muullakin tavalla vaikka ohjata toisen kättä siihen suuntaan, mistä toivoisi kosketettavan. Toki. Mutta monesti suorin ja helpoin tapa on se, että kertoo sanallisesti. Ja kun on kyse pitkästä parisuhteesta, niin on tosi tärkeää, että molemmat tietää sen, että minkälaisesta kosketuksesta toinen pitää. Ja millä tavalla haluaa tulla kosketettavaksi. Tietysti tilanteet vaihtuu. Ei voi ajatella, että aina näin tai ei koskaan noin. Jos käyttää ruokailuvertauksia, niin joskus voi olla aika hienoa, jos pystytään viettämään yhdessä semmoinen pitkä, juhlava illallinen, jos on käytettävissä paljon aikaa ja omaa rauhaa ja voidaan luoda tunnelmaa musiikilla ja kynttilöillä ja kukkasilla ja keskittyä ihan rauhassa nautiskelemaan. Mutta joskus taas voi olla, että semmoinen ihan nopea evästauko on just se, mikä on silloin paikallaan. Ja voi olla, että ihan pitkäänkin voidaan mennä ihan vaan sillä niin sanotusti normaalilla arkiruoalla ja se on ihan hyvä niin. Mutta vain silloin, kun tuntee olonsa täysin turvalliseksi, tämä koskee varsinkin nimenomaan naisia, niin voi siihen toisen läheisyyteen ihan täysillä heittäytyä ja antautua. Ja kun voi, kun tuntee toisen niin turvalliseksi ja luottaa toiseen niin täysin, että voi siihen ihan ilolla ja halulla antautua toisen syliin, niin kyllä siinä myöskin itse suurta nautintoa voi saada. Ja se on myöskin parisuhteelle sellainen liima, joka on kestävä ja hyvää tekevä. Ja olisi tietysti hyvä, että jos molemmat, kun rakastelemaan ryhdytään, niin että molemmat haluaisi ainakin jossain määrin. Toki jos molempien tarpeet on kovin erilaiset, niin on ihan hyvä, että sitten puoli ja toisin joustetaan. Mutta on kauhean tärkeää, että myöskään ei tämä toimi itseään vastaan. Jos joku asia ei tunnu hyvältä, tai se tuntuu pahalta tai jopa vastenmieliseltä, niin sellaiseen ei tarvitse suostua. Et ihan hyvä semmoinen ohjesääntö onkin, että jos joku tuntuu pahalta, niin sitten se ei ole hyvä. Ainakaan sillä hetkellä ja sille ihmiselle. Nämä mielipiteet voi muuttua, mutta on oikeus kunnioittaa sitä omaa oloaan. Pakottaminen missään muodossa ei kuulu seksiin. Niin, että tarkoittaa niin, että toinen pakottaa toisen toimimaan jotenkin, joka ei tunnu hänestä hyvältä.